tehty pieniä hokkuspokkustemppuja, säädelty asetuksia, V-synkki pois, konsolissa käytiin prioriteetti suureksi tälle pelille. Näinpä eiköhän me niinku pärjätä. Se yrittää vähän peli opettaa meitä niinku. Mä en vielä pistänyt noita ohjetietojuttuja niinku pois, koska niin, no, vasta aloitin tän pelin. Tässä on meidän hotellihuone. Siinä on Dare-nimistä saippua. Mobiglassi on tämmönen näin niinku, no, kännykkäagentti, mikä lienee. Ja niin tässä on Abraham on mun nimi. Tässä on, mulla on aika paljon rahaa alussa, koska mä oon backeri ollut ja meitä on lahjottu niinku ihan, mutta tietysti pelissä saan aika paljon nopeammin sitten ton rahan täyteen. Katsotaas onko. Noin. Eli tässä on nyt se alus, mikä tuli niinku hommattua. Vähän lagittaa. Tää oli nyt se niinku, mistä oli Kickstarterissa. Mutta sitten niin. Ai, onko mulle tällaisiakin annettu? Mun tietääkseni mulla pitäisi olla ainoastaan niin kuin yksi alus. Mut tähän tietysti voi olla tietysti sitäkin, että on. Meitä päkkereitä on lahjottu. Toi on iso. Tai sitten tää on pelkästään paikka, missä mä kustomoin näitä mun loadoutteja. Näitähän voi vuokrata näitä aluksia myös, niitä ei tarvitse omistaa tai käyttää oikeita rahaa niiden ostamiseen. Aloituspaketissa on se just, että niinku on, mulla on aina tämä alus. Vaikka mä tuhoisin sen, niin mä saan uuden. Sitä saattaa ehkä jotain joutua maksamaan jossain vaiheessa, mutta kuitenkin. Joo. Tän lisäksi mitä mulla on. Minä olen tässä näin. On kalsarit, selvä, hieno homma. Pistooli löytyy. Laaseri. Toki joutuu ostamaan muuta ammuksia. Ei ole lippaita. Minipen löytyy. Eli tänne niinku päätyy kaikki, mitä mä ostan itselleni hahmolle päälle pantavaksi. Pystytkö tätä mitenkään kustomoidaan muuten kuin. Ei näköjään. Mun kaksi eri kypärää. Mulla on tällä just kukaan ei näe yhtään mitään. Nää ainakaan mukaan kasvoja siis. No niin. Antakaa mulle kartta. Skyline. Pukittaa. Todennäköisestikin pukittaa. Kartta ei nyt tullut. Ahaa, eli rahaa voi vaihtaa meriteiksi. Ja tässä nyt on sitten noita tehtäviä sitten. Ei tiedetä kuka on antanut tehtävän. No joo, eli nämä persoonalliset tehtävät on semmosia, mitä sulle tarjotaan. Ja täältä löytyy sitten niinku rikolliset ja muut jutut. Niinku rikolliset hakkeroidaan tai satelliitteja, jolloin niiden rikokset ei tallennu näin tulevaisuudessa.
Tää on niinku pelaajan tota todennäköisesti pistämä service piikko niin. Ja ammu piraatteja, saat rahaa. Kyllä kiitos. Toi nyt mä otin varmasti, koska niitä piraatteja kuitenkin tulee jossain vaiheessa. Noin. Mä en tiedä missä mun alus on. Ei tarvi tankatakaan. Aika paljon luettavaa. Mikrotekin planeetalla. Comlinkki on tota noin, tuossa voit pistää chattia. Puhua ystäville. Tämä on audio channel. Tämä on melkein täynnä tämä serveri. Nämä on 50 hengen palvelimia nämä tosiaan. Nämä paikat. Nyt mä haluan tietää, miten mä ohjaan tätä peliä. Kontrollit. On food. Eikö täällä näy nappeja? Kiipainiks tossa se oli? Ja niinku näkyy, niin tää on tämmönen niinku hervoton kuva, missä on niinku kaikki mahdolliset. Eli tämä ei ole hirveen hyvä. Hyvä juttu itse asiassa. Mä haluan tietää, miten mä otan kypärän pois päästä. Zeta on free luukki. Tuosta konsoli tuli vasemmasta ylästä. F4 vaihtaa. Mä voisin tätä kokeilla. Ei se halua nyt antaa mulle mitään. Eli heti niin kun tässä näkyy, että on aika paljon opeteltavaa. Kaivostoimintaa voi kans. Sitten mistä mä niin kun käytän mikkiä, jos mä haluan puhua muille ihmisille. Scanvoiden tapista. Okei, nää oli... Niin, okei. Mä kattelin lentonappeja. Vähän niinku yksinkertaisemmat ehkä tälleen jalkamiehelle. R-stä otetaan ase. Nollalla voi lyödä. I-stä inventaario. Shiftistä juoksee. Testitaskulamppu. Ja voi tehdä itsemurhan tai syntyä uudelleen tuosta backspacesta. Äästä hyväksyy invitein. Mobiklassin kautta näköjään. Eli jos mä...
Okei, sen on tätä kautta. Se vaan täytyy muistaa ilmeisesti sitten pistää päälle kun lähtee lähtee johonkin. Siinä on keksipurkki ja kahvinkeiti. Vuonna 3000 niin syödään näköjään purkkiruokaa. Ja käytetään talouspaperia. Mä jään ihmettelemään tuota kontrolleja. Tämä on tämmönen mukava suomalainen kesäkeli tällä planeetalla. Ja kuulemma terraformaus on epäonnistunut. Mutta ei se mitään. Tämmönen on kiva hotelli meillä. The Nest Apartments. Ja planeetta on about, olisikohan se 1/4 siitä, mitä maapallo on oikeesti kooltaan. Mutta sinne melkein joka puolelle voi täällä lentää. Ja tämähän onkin sillä niinku tässä näin perissä, tää on ihan käsittämätön tää. Siis katsotaan, tuolla on toi rakennus. Me voidaan olla mennä sinne. Ihan oikeesti tässä pelissä. Tää on niinku järkyttävän kokonen tää. Tän pelin niinku universumi. No. Toimiko hissi? Hissi oli joku kerroksessa, ei tarvinnut kutsua. Sen kerroksessa. Me ollaan 7. kerroksessa. Mennäänkö vaikka ylös ensimmäisenä katkana? Ei. Okei, mulla on 10. Okei, eli tää on näin nopea. No, on todellinen turbohissi, jos on näin noin nopea. Joo, kyllä se on itse asiassa. Taitaa olla näin. Joo, nimenomaan. Okei. Meidän täytyisi jotenkin päästä pois. Ensimmäinen vaikea tota noin niin ongelmanratkaisu tehtävä, miten päästä pois hotellista. Olikohan siinä toista, mä ennenkin uskon tähän hissiin. Niin olisiko siellä toista niinku tämmöstä. Käyttöliittymää sitten. No. Hiirellä pitää scrollata näitä näin. Että pääsee jos loppuun. Täällä ei tunneta portaita. Ne on vanhaan aikaisena keksintönä todennäköisesti poistuneet käytöstä jo vuosimiljardia sitten. Taitaan sinne päin. Mulla on hiiressä vähän toi niinku rulla hajalla, niin
ihmisiä. Siinä on hissi. Siinä on kukka. Aika hyvät detailit tässä näin. Mites luettavaa täällä on? Armor vs. Shield. Long haul. Quarterly. Taide. En ymmärrä. Metroloop, eli tossa on metro. No niin. Olemme poistuneet rakennuksesta, niin kokeilemme taas karttaa. Nope. Ei toimi. Joku muukin on näköjään chatin mukaan niinku. Täällä voi maksaa sakkoja. Ei sakkoja ihan kohtuullisen hyvät aloitusrahat, että niin en voi valittaa. En tiedä mihin toi menee. No, metrolle me ollaan kuitenkin menossa, että mun alus olisi kiva löytää, jotta mä pystyn lähtemään lentoon ja törmäämään sillä johonkin. Se on sitten todennäköisesti mitä tulee käymään. Commonsiin pääsee tällä. No, spaceport. Tää taitais ollakin se, mihin me halutaan. Ja tää on tietysti uusin alue, mitä on julkaistu niinku tähän peliin, että niin katsotaan nyt, että miten, mihin päädytään. Kuulutusta ennen kuin lähti. Ja mennään toiselle raiteelle. Ja melkoinen vuoristorata. Niin kuin näkyy, niin melkoista kaupunkia. Mennään muuten aika lujaa. Hotelli oli niin kuin tuolla noin, nyt se me ollaan menossa avaruussatamaan. Mikä on tuossa noin vuoren kyljessä toi. Tämä on vielä parempi kuin se hissi, toi junamatka World of Warcraftissa. Hitsi. No. Taidamme olla määrän päässä kohta puoleen. Nearing next stop. Päästä vaan ulos. Aha. Lähdimme takaisin. Mulla ei vaan jostain syystä auennut toi ovi.
No, mutta pääsemme uudestaan katselemaan niin maisemia. Olisi niitä varmaan pitänyt automaattisesti avautua, mutta en tiedä. Tulipalon sattuessa riko. Ensiapupaketti tossa. Nearing next stop. Ja mä niinku kuulin, että ei kyllä anneta hirveesti aikaa niinku tosiaan. Jos mä kokeilen ihan kysyä muilta pelaajilta, että tänne kirjoittaa mitään. Antaako se kirjoittaa? Kopalo chatti. Nearing next stop. En kyllä ymmärrä, miksei se mulla avautunut. Onko se bugi vai mä en voi ymmärtänyt jotain. Ihan en osaa sanoa. No niin, tässä me ollaan. Eli Commons on tommonen ilmeisesti pienempi asutus. Aspire Grandi oli se, mistä me lähdettiin. Mitä Stella Spaceport on se, missä meidän pitäisi olla nyt tällä hetkellä? Olemmeko siellä? Ei, me olemme Aspire Grandissa. No, yrittäkäämme uudestaan. Tos kiva tietysti tietää, että miten tän chattiin voi lähteä tekstiin. Okei, tossa lähtee. Careful, doors are now closing. Aloittelija ihan kunnolla. On aika komeita maisemia kyllä. With patience. Suu. Okei. Juna avaa ovet, jos sitä huvittaa. Selvä, kuulostaa Star Citizenilta. Nearing next stop. Te, jos mä oon liian lähellä, niin se voi olla, että se ei avaudu sitä tai jotain. Noniin, ehkä mä olin vaan oikeesti liian lähellä. Exitti tuolla päin. Tässä on kartta. Puuttuu vaan toi, että olet tässä.
Olisiko kun tulevaisuudessakin on noita lukioita, niin lippuja pitää ostella tai jotain. Terminaali. Tää turvattu alue, niin täällä ei voi ammuskella. Eli ei ole välittömästi hirveä sota, mutta periaatteessa planeetan ulkopuolella on niinku sellainen, että kuka tahansa periaatteessa voi ampua sota. Eli siinä vaiheessa voi ruveta leikkimään sitä avaruuspiraattia, jos haluaa. Kasveja. Avaruudessa puutarhurit on todella tärkeitä. Nää taitaa olla paikallista ohranaa. Vähän liikaa haloa pelanneet ilmeisesti. Sakkoja maksaa. Departure lounges. Joo, vähän pomppii toi niin kun päivitys tosiaan niin. Hangarit on tässä. Kyllä mulla näyttäisi nyt 4 alusta oleva. Tää ilmaisia ilmeisesti. Be sure to explore all new Babbage has to offer. Whether it's the latest in technology or the beauty of our award-winning gardens, the city of tomorrow has a lot going on today. Hangari 04:ssa niin kuin on mun alus. Okei, selvä. No, se on 200 metriä tuohon suuntaan. Mä kattelen vähän ympärille ennen kuin mä... Okei, tosta voi vuokrata aluksia. Siinä on niitten maskotti. Niin joo, tässä pelissä ilmeisesti pitäis tota noin niinku syödä juodakin. Go. Just go. Stop looking and go. Tosi ystävällinen. Eiks tää maksaa tolle vai? Niin tulevaisuus niin automaattista, että tosiaan se on mun inventaariossa ja lähtee rahat niin kun on vitonen lähtenyt. Joo, eli mä voin vaan niinku poimia juomajia. Miksi mulla kuluu puvusta happi?
Mulla ei pitäis olla niinku tota kypärää päässä. Oo, mulla on kypärä päässä, mä en älynyt ottaa sitä pois. Noin. En varmaan vaan yksinkertaisesti salettanut tai tallentanut tätä näin. James Bendy. Alright. Katsotaan uudesta. Menikö se? Okei, nyt mulla on vaan tota noin. Nyt ei pitäis happi enää kulua turhaan. Tää tulee jopa nälkä hetki. Otetaanko vaikka... Okei, sitä saa. No huokailee, toi myyjä tuolla takana. Mä oon ostanut tässä monta kertaa ja... That's pretty much everything we got. Tyykkiä kauppiaita. Niin joo. Kaikkea teknologiaa vois tosiaan niinku hommata. Mä kuvittelen, että mä pistin ne taskuun tai johonkin. Nää mun ostokset. Komlinkki on tämä. Söiköhän ne sitten ne ruokajutut? Kai se sitten veti tommosen nopean välipalan tässä. Okei, tästä saa vähän ehkä parempia aluksia vuokrattua sitten. Oho, tästä pääsee pinnalle. Kahvalliset lennot. What experience did they get? Years of increasing crime and a large change in over 2 decades. No wonder he's been hiding all this time. Paid for by Sherrard for change. Tää lähtötietoja. Leilani Addison wants you to vote for her because she thinks science has all the answers. But when it comes to Imperator Addison, the only real question is, who's going to destroy humanity first? The alien she tested, or the AI she built? Maybe a vote. Mikä se hangareista olisi tästä? Mistä oikeasti pääsee eteenpäin?
Sekin joutuu odottamaan tässä pelissä. On tää kyllä. Maapallon imperiumi. Sitten pitää muistaa, että missä se oli ja nelosessahan se oli. Jee. Yeah. Hieno homma. Nyt tehdään semmonen, mitä pitää kannattaa pistää kypärä päähän. Ettei käy huonosti. Joo, eli no, tuossa takana voi nukkua, mutta noin muuten, niin ei tää ole tän isompi. Eli täällä voi itse asiassa painella nappeja tai sitten käyttää. Open exterior. Ah niin, se on toi ovi tietysti, joo kyllä. Täytyis varmaan lähtölupaa kans pyytää. Uskoisin, että se on Comlinkissa. Lennonjohto on aina kaikkien ystävä. Mä pääsin ulos hangarista tuhoamatta mitään. Sitten. Okei. Okay. Nostin lennon. Tossa näkyy keskellä vasemmalla niin toimien nopeus. Ja mä pistin C:stä niinku cruise controlin päälle. On sen verran kattonut siis näitä näin, että. Mut joo, okei, okay, tää on se reitti, mitä siis me käytettiin äsken. Mä en tiedä, saatan rikkoa ehkä lentomääräyksiä, mutta siinä menee kans yksi. Ja toinen tulee vastaan juna. Ja jos niinku muut pelaajat olis junassa tällä hetkellä, niin nehän tota näkis meidän, että me putsataan. No, vaan se shifti tulee jälkipoltin. Toi varoitti, että lähestytään niin kiellettyä aluetta. Oho. Ylikuumene.
siis meillä on nopeutta aika hyvin. Me ollaan niin korkealla, ettei välttämättä näy. Menee siis toi... Liikkeen tuntu, siis nopeuden tuntu katoo, kun ollaan niin korkealla. Jonkinlainen korkeusraja, että niinku jos liian matalalla menee kaupungissa, niin rupee sakottamaan tai jotain. Sillä tällä hetkellä. Ja ulkopuolelta näyttää näemme juurikin tältä näin. Saisiko muita näkökulmia tästä? Aika korkeat vuoristot on täällä näin. Koska olemme ilmassängykkä, emmekä voi törmätä mihinkään välittömästi, niin voisin katsoa sitä karttaa. Taas näitä näin hiirellä joutuu. Tarvitsemme siis tietoa, miten niinku... Noniin, tänne me oltiin lentämässä. Leijumaan ilmasarkoja. Hieno jonkinlainen tämmönen antenni. Joo. Tää on metrinä sekunnissa tää nopeus, että voisin yrittää laskeutua jonnekin ihan vaan niinku, jotta se tulee koettua. Onnistuisikohan sitä kaatolle. Tietysti se voi mennä kamalalla tavalla pieleen, niin me voidaan kaikki räjähtää ja kuolla. Aa, niin joo. Laskutelin, että vois olla jees. Miksi ennä vai mikä? Mä joudun taas kattoon niin oikeesti niinku... landing mode ennästä. NN auto land. Kyllä se
ennästä pitäis olla. Landing gear raised. Okei. Okay. Landing gear deployed. Okei, okay, nyt se on vähän noin niinku renkaat tai laskeutumistelineet. Rauhallisesti vaan. Landing complete. All right. Sitten. Uusta. Weapons system is off. Ja miten mä pääsen pois tästä tuolista? Hyvä määrä opettelemista. Interaction mode on F. Okei, flight ready power on. Okei. Tää sais kyllä tulla ihan oikeesti kunnon tutoriaalin kanssa tää peli. Niin, on food. Tämä näin. Quick Interact F. Tai Interaction Mode. Jos mä vaan kokeilen. Free Look on tälläin katselen ympärille, selvä. Okei, noin. Welcome to Robert Space Industries. Enjoy the ride. Mielestäni olen joskus aikaisemminkin päässyt pois tuolista. Okei, mä taisin tiputtaa just niinku harhauttimia. Mä voin näköjään tehdä sen ilman, että aluksessa on virtaa, mikä on tietysti ihan mielenkiintoinen. Eikä, miten mä pääsen pois tästä tuolista. Tää on joku niin tosi simppeli juttu, mutta... Peistä muuten täyttää hapen uudestaan. Tuotakaan en tiennyt. Mä olen tässä näin. Ei muuten, mutta me ollaan niinku rauhoittamattomalla alueella ilmeisesti, niin joku voi tulla ampumaan, jos me kytätään tässä hirveän kauan. Altista saa jotain. Tai pitäis sanoa ainakin. Jos mä yritän 2G.
Kota mä joudun pyytämään kyllä apua tässä näin, että miten tästä... ...pääsee pois. Nimittäin. Katsoja on kuitenkin varmasti arvannut jo, että miten tästä pääsis pois. Olisiko se... En aio itseäni tappaa myöskään. Maan. Exit seat 9Y. Se oli näin yksinkertainen. Okei, sitten katsotaan, että kypärä on päässä. Emmekä tipahtaneet maan läpi tai yhtään mitään. Joku varoitussignaali tuli, mutta olihan tässä näköjään vielä tilaa. Aika hyvinkin itse asiassa tälle Auroralle. Katoin, että tässä on joku parikymmentä metriä vaan tilaa, mutta ei nytkään tuohon eteen olisi mahtunut. Eli tässä näemme, kaupunki on tuolla. Mä en kyllä tiedä, että onko mua... Okei, tossa on niinku survival estimate näkyy vasemmalla. -71 astetta 20 minuuttia, kunnes mä jäädyn kuoliaaksi. Eli emme jää tähän näin niinku pitkäksi aikaa ajalla. Koska avaruuspuku on tarkoitettu niinku paikkaa, jossa ei ole mitään välittäjäainetta, mikä kylmentäisi. Että tämmönen jääplaneetta, missä on törkeen kylmä, niin... -71 astetta, aika kyllä kylmä. Niin. Tosiaan niin kuin... Ei ole suunnitellut tähän näin, mennään takaisin sisään. Mutta että noin periaatteessa jo. Esimerkkinä tää näin, että täällä on tämmöstä... Näihin ei voi kaikki mennä sisään, näihin rakennuksiin, mutta tää... Ilmeisesti pystyy niin kuin jatkossa niin kuin ihan helposti niin esimerkiksi niin kuin ostamaan itselleen maata. Jonka jälkeen tää on vähän niin kuin semmoinen Second Life ehkä tai joku muu, että tänne niin kuin aletaan omaa mökkiä perustamaan ja näin edespäin. Mä taisin tipahtaa juuri omasta aluksestani läpi. Okei, nyt on täällä on lämmintä. Okei, sen happi varmaan täytyy jostain muualta täyttää, mut luulisin, että ne syöttää noin niinku pilotille niin happea. Kylmä käynnistys. Sitten. Take off. Sitten mä näen, että onko laskettelineet ylhäällä vai ei. Vain on ennää. Yeah,
tiedä minkä takia me vajotaan, mutta... Ihmettelen vaan tätä näin, että tuo lähtee toi meidän oletettu kurssi niin kuin laskeutumaan alaspäin. Tietysti tää ei ole välttämättä suunniteltu ihan täysin ilmakehän lentoon, mutta että... Pitää varmaan pyytää niin kuin lähestymislupaa. Jotenkin mä en saanut tota noin niin kuisee päälle. Kun mä päästän pois tästä napista, niin se ei... Se ei niinku lähtee alas painumaan. Toi nokka. Nostaan 2 kilometriin ja tota, siellä niinku ihmetellään sitten tätä. Mä tarvin ton noin ton... Please proceed to assigned landing bay. Joo, ei. Ei kruise jostain syystä toiminut tänne. No, ilmankin pärjätään tietysti. Toi näyttää toi hudi, että missä on niinku laskeutumis. Hangari, mihin meidän pitäisi laskeutua. Tässä ei ole mitään näköjään tällaista... sekuntikello on niinku Elite Dangerousissa oli, että... ...100 metriä sekunnissa. Paljonkohan se on aika lujaa kuitenkin. Tullaankohan me vähän sivusta kenties. Laskutelineet. Sormi keskellä suuta. Mikä laskeutuminen... myrskyssä.
Se oli automaattilaskeutuminen, toi loppu kyllä. Landing complete. Have a pleasant stay. No niin. Weapons system is off. No semmonen lento. Emme törmänneet mihinkään ja laskeudumme itse asiassa johonkin. Mikä on ihan, ihan positiivinen juttu siis. Semmonen masina. Sitten kypärä pois päästä ja kaupoille. Olen kuullut, että tuolla on jonkinlainen yökerho. Voisin sitä yökerhoa lähteä katsomaan.